Jaaha ja tervetuloa TLDR Deepin pariin. Tässä sarjassa mä käsittelen kerrallaan yhden teidän ehdottamistanne aiheista ja tällä kertaa aiheeksi valikoitui Elvis. Elettiin tammikuuta 1935, kun 8. päivänä tuleva kuningas syntyi. Kuningas, jota vastaava ei ole koskaan ollut, eikä tule luultavasti vielä pitkään aikaan olemaan. Elvis Presleyn elämään mahtui niin ylä- kuin alamäkiäkin siinä määrin, että kuolevainen ei niitä kestäisi. Se oli keissi itse Elviksenkin kanssa. Vaikka hänen perintönsä tulee elämään ikuisesti, fyysinen keho ei kestänyt painetta, musertuen vain 42 vuoden iässä. Liekki paloi kuumana ja nopeasti. Tässä jaksossa käymme läpi rokin ja tulisten lanteiden kuninkaan nousun sekä tuhon. Kiitokset Iltalehdelle ja Historian netille, joiden artikkeleihin Käsis pääosin pohjautuu. Tragedia iski Presleyn perheeseen jo ennen Elviksen ensimmäisiä askeleita. Elviksellä nimittäin oli kaksoisveli, joka menehtyi kohtuun ennen syntymää. Elvis itse kasvatettiin ainoana lapsena. Meininki nuoruudessa olisi voinut olla loistokkaampaakin. Rahahuolet rankaisivat kuin kovimmistakin rikoksista isä Vernonin yrittäessä suhteellisen kehnolla menestyksellä tuoda leipää pöytään. Isän huhkiessa äiti Gladys piti huolen tulevasta kuninkaasta. Tuolloin tuskin kukaan osasi odottaa, että vielä seuraavalla vuosisadalla käytännössä jokainen on kuullut nimen Elvis Presley. Perheen arkeen kuului vahvasti hengellisyys. Kirkossa nuori poika pääsi maistamaan musiikin maailmaa gospelin sekä jatsin muodossa. Eräs sangen mitättömältä kuulostava tapahtuma pelasi oleellista roolia ei pelkästään Elviksen, vaan hänen ja tulevien sukupolvien elämässä. Elviksen 11 synttärit olivat tulossa ja mitäpä pojan Kloppi toivoi lahjaksi. Kivääri tai polkupyörä loistivat silmissä hyvin tyypillisesti tuon ajan pojalle. Tällaiset haaveet eivät kuitenkaan kohdanneet lompakkoa pitävän äidin kanssa. Äiti otti ja vei poikansa rautakauppaan, josta löytyi ainakin history.comin mukaan $6.95 maksanut kitara. Ja niin, legenda oli valmis syntymään. Siihen, että maailma syttyisi liekkeihin Elviksen kultakurkusta ja lanteiden keinumisesta oli vielä kuitenkin pitkä matka. Nuori Elvis oli musiikin ympäröimä ja se musiikki ylettyi laidasta laitaan vaikuttaen hänen tuleviin äänitteisiinsä. Country, bluegrass, blues ja gospel unohtamatta valtavirta poppia ja jopa oopperaa. Lukioaikoina Elvis dominoi laulukilpailuita lukuisin ottein. Nuori mies, tai ehkäpä teini vielä tuolloin, haaveili ammattilaulajan urasta, mutta se ei ollut ainoa haave. Silmissä siinsi ura myös rekkakuskina. Kelatkaapa jos Elvis motherfucking Presleystä olisikin tullut rekkakuski muiden joukossa. Kirjoittaisin tätäkin jaksoa jostain ihan muusta aiheesta. Nuottien luku tuntui olevan hemmetin haastavaa, mutta korvakuulolta oppimisen lahjalla häntä oltiin siunattu. Ensimmäinen demokin saatiin pihalle samana vuonna, kun Elvis valmistui koulusta ollessaan 18-vuotias. Levyyhtiö Sun Recordsin porukalla nousi kulmakarvat kattoon Elviksen lahjoista ja pian oltiinkin vääntämässä jättihitti That's All Right ja yhtäkkiä koko maailma oli auki. Elettiin vuotta 1954, kun That's All Right pamahti pihalle ja saman vuosikymmenen loppuun mennessä Elvis oli maailmanlaajuinen megatähti. Singlelistojen kärjet rikottiin niin kuin poliitikko tekee lupauksille. Toki presence telkussa, radiossa ja elokuvassa oli vahvasti läsnä. Mainittakoon, että Elviksen manageriksi vakiintui melko pian Eversti Tom Parker, joka pelasi isoilla nappuloilla Elviksen uran kannalta. Mainittakoon Everstistä sen verran, että hän oli ainakin oman silmäni hemmetin rahanahne, syöden jopa 50% Elviksen ansioista. Ura raketoi aivan omalla tasollaan, mutta kuin rotvalli Amisbemarin etupuskuriin, asepalvelus iski Elvistä naamaan vuonna 1958 juuri suosion huipulla. 2 vuoden kakku napsahti, josta peruspalvelus suoritettiin Texasissa. Juhlat eivät kuitenkaan loppuneet sinne, sillä siirto jatkamaan palvelusta Länsi-Saksaan napsahti kuin nakkikahtia. Kun 2 vuoden leivonnainen oli viimeinkin syöty, iskettiin pihalle Elvis is back ja jengi pissasi hunajaa. Jengi oli siis Elviksestä niin järkyttävän mehuissa, että parhaimmillaan miehen kerrotaan kulkeneen 30 henkivartijan kanssa.
30, kelatkaapa sitä. 60-luku oli lähinnä elokuvien aikaa ja Elviksen roolisuoritukset eivät ehkä ihan täysin vakuuttaneet jengiä ja suosio koki pientä dippiä. Vuosikymmenen loppupuolella kuitenkin muusikon ura lähti uuteen nousukiitoon. Hittää tipahteli oikealta sekä vasemmalta, niin kuin se ei olisi kenenkään business. Mainittavana seikkana voisin paiskata, että vaikka levymyynneistä 40% oli jenkkien ulkopuolella, mies ei ikinä keikkaillut ulkomailla muutamaa Kanadan keissiä lukuun ottamatta. Tämä johtui todennäköisesti siitä, että manageri Parker oli kuumottunut, sillä hän oli paperiton maahanmuuttaja ja näin ollen ajatteli, että ei enää pääsisi takaisin kerran lähdettyään. 22 vuotta aivan armotonta tykitystä viihdeteollisuuden keihään kärjessä. Missä kohtaa kaikki meni vikaan? Sanotaan, että Elviksen oli vaikea erottaa ystäviä vihollisista. Se oli yksi syy, miksi yhden miehen imperiumi tuli rymisten alas rumalla tavalla. Tie totaaliseen tuhoon oli kivinen ja omalta osaltaan lyhyt. Joku saattaisi sanoa, että ensimmäinen maistiainen alamäestä oli nimenomaan maistiainen, ja kyse oli mistäs muustakaan kuin amfetamiinista, jota palveluksen aikana kersantti tarjosi kuninkaalle. Historia.net kirjoittaa, että sotilaiden keskuudessa suosittu piriste koukutti myös itse Elviksen. Mainitsin, että muusikon ura lähti uuteen lentoon kusarin, eli 60-luvun lopussa. Tällä oli kuitenkin kova hinta, sillä taustalla vaikutti lääkäri George Nikopoulos, joka tunnettiin tohtori Nikinä ja jopa lempinimellä huumekauppias. Arvaatte varmaan, mihin tää menee. Nick teki uransa määräämällä julkiksille kulmia nostettavia määriä lääkkeitä ja business luvisti kuin rasvattu. Kun Nick ojensi lääkkeitä pursuavan auttavan kätensä kohti Elvistä, tarttui kuningas siihen, joka oli pahin virhe, mitä olisi voinut tehdä. Koko homma oli kuin Deal with the Devil, sillä Nickin lääkinnällä Elvis sai kuin saikin itsensä megalomaaniseen loistoon ja parrasvaloihin. Muuan kriitikko kirjoitti, että hän lauloi voimalla, jollaista kukaan ei ollut varmaankaan rock'n'roll-artistilta odottanut. Laulamisen ohessa pitää mainita niistä perhanan lantioista, jotka heiluivat kuninkaalla ennennäkemättömällä tavalla. Liikkeitä kutsuttiin vihjaileviksi ja provosoiviksi siinä määrin, että televisiokanavien pomot päättivät, että Elvistä saa kuvata vain lantiosta ylöspäin. Kelatkaa. No, suosio soitteli kuin herätyskello aamulla ja tohtori Nick, jonka Elvis laski jo ystäväkseen, piti huolen, että supertähteyden käyttövoimana toimivat pillerit eivät pääsisi loppumaan. Mainittakoon nopeasti Priscilla Beaulieuesta. Okei. Mainittakoon nopeasti Priscilla Beaulieusta, jonka kanssa Elvis meni naimisiin vuonna 67. Pari sai seuraavana vuonna lapsenkin Lisa Marian. Jos 72 avioliitto kuitenkin karahti karille, sillä Priscillalle alkoi riittelemään kuninkaan touhut, joihin lukeutui syrjähyppyjä ja no pelkästään väärään suuntaan kehittyvä lääkeriippuvuus. Ero oli Elvikselle kuin miekka sydämeen. Spiraali suoraan helvettiin alkoi olla valmis. Meininki oli se, että kuningas nappasi huikeat määrät kiloja ja lääkeriippuvuus alkoi näkymään ulospäin vähän huononäköisemmällekin fanille. Voisi jopa sanoa, että loppua kohden kuningas oli ihmisraunio. Jopa oma yleisö buuasi hänelle, kun tuli sekoiltua lääkepäissään lavalla. Lääkeriippuvuus ja imago, jonka veroisena on miltei mahdoton elää, poltti kynttilää molemmista päistä. Elvis bongattiin pukuhuoneestaankin niin paskana, että hän ei pystynyt edes liikkumaan. Orkesterin jäsenetkin alkoivat katsomaan touhua vähän asenteella, että pitäisikö pikkusen rauhoittua. Kun kuninkaalle ehdotettiin, että mitäpä sukko pitäisit vuoden paussin ja ottaisit ihan chillax, hän oli vastannut. Kyllä se tästä. Älä turhaan murehdi. Siinä on kyllä kuolemaa silmiin katsoneen miehen sanat. Elimistö ja eritoten maksa olivat totaalisen klesana ja sairaalareissut eivät olleet mikään poikkeuksellinen ajanviete.
Vuonna 73 sairaalareissu kesti kokonaiset 18 päivää. Sieltä kun päästiin kotiin, niin mielessä oli vain lääkkeellä rentoutuminen. Ei jumalan tähden hyvä heilu. Järkyttävässä kunnossa ja tilanteessa mies jaksoi laskea leikkiä terveydestään, vaikka tilanteesta oli huumori kaukana. Se mikä saattaa rullata mielen käsikääntöiseksi sätkäksi on se, että vauhti ei hidastunut, vaikka vikavalot paloivat verenpunaisena. Viimeisen 8 vuotensa aikana Elvis repäisi yli 1000 keikkaa. Yli 1000! Loppuun päin julkisuudessakaan ei ollut kenellekään epäselvää, mitä kuninkaalla on meneillään terveyden saralla. Juorulehdet raportoivat eri sanankääntein pöhöttyneestä legendasta. Tarina oli kääntymässä loppuunsa, ainakin itse kuninkaan osalta. Keikkailu jatkui ja keikoille lähdettiin käytännössä miltei suoraan sairaalasta. Vuosi oli 77. Viimein elokuussa tapahtui se, mitä lähipiiri ja ehkä muutkin olivat todennäköisesti pelänneet. Kuningas löydettiin kotoaan Gracelandista elottomana kylppärin lattialta. Ruumiinavauksessa kuninkaan ruumiista löytyi 10 eri lääkeainetta. Kaikki ne vuodet kehonsa kaltoinkohtelua olivat viimein tulleet päätökseen. Ihmiskunnan historian suurimpiin kulttuurillisiin vaikuttajiin kuulunut mies oli viimeinkin palannut loppuun paineen alla. Muistan pienenä lapsena kysyneeni aikuisilta, että mihin Elvis kuoli, ja vastauksena sain surusilmäisen. Julkisuus tappoi Elviksen. Ja nyt itse aikuisena ymmärrän, mitä sillä tarkoitettiin. Kukaan meistä ei kuninkaan pään sisään päässyt, tai varsinkaan enää pääse, mutta osa ajatteli hänen olevan todellisuudessa ja imagonsa vastaisesti herkkä jäbää. Loppuun voin heittää teille kevennyksenä ja pikafaktana, että Elvis oli luonnostaan vaaleahiuksinen, se vain värjäsne. Anssi kelaa kuunnelleet, kyllä tietää tämän. Otetaanpa KSP, mutta ennen sitä muistutan Aleksi Rantamaan Instagram-tilistä, joka löytyy @mentalisavuke. Kolmosella mennään KSP. 1, 2 ja 3. Kiitos katsojille ja me näemme joko mun Instagramissa tai seuraavan kontentin parissa. Moi moi!